terve, näin hyvää päivää, täällä on SuperNS. Tänään pelata täällä taas. Pelata Legendsin parissa. Joo, tänään pelata muuta peliä Apex. Katsotaan, miten ne menee. Joo, katsotaan. Joo, mennään ja let's go. Katsotaan, miten ne peli menee. Joo, mennään. No niin, meillä alkaa niin se mennä peli. No, mappina tuli King's Canyon. Ja mä valitsin ekan. Otetaan Lifeline. Mennään pelkkua viollisiin. Noi, sinne meni. Noi, sinne kuoli. Ei ole parempaa siellä. No niin, menetsi lisää vihollisia. Ai. Päitsi. Eletä. Don't leave me. Saatiin sieltä yksi tappo. Mennään seuraavaan peliin. Mutta otetaan tää pekikan. Ei tullut oikein mitään. Ja nyt mennään seuraavaan peliin. No niin, tällainen peli alkaa. Itse sai sähkönä kattua. Hei, tuu auttaa, lämme karkuun. No niin, jammu se. Tapas. Nice, hyvä. Nais nokkasi sinne yksi. Mä hyökkään täältä. Ai ai ai. Mä hitsin saakeli. Täällä heillä oli. Sain melkein sen kaksi tappoa. Oli tää ja hyvä. Sen tää kovin saada eteen veintä yksi tappo. Ja nyt mennään seuraavaan peliin. Näin pelataan vielä tää peli. Se kun tää menee. Ready to
No niin, tapetaan sinut. Hasta la pasta. Noi sinne kuoli. He's low. There's an M. Slow. Okay. Kill them. Nah. Nice. Enkö nukke vanna? Läkki lihimme. Ei tevis komiin. Näin nais keimme. Saatiin 3 tappoa. Oli tää ihan hyvä. Saatiin 3 tappoa, oli hyvä. Hyvä tää loppu. Ja saatiin level 4. Avata päkki. No niin, näin ei mulla muuten enää täysin tykkäsitte. Menin nää videot ja hyvin. Joo, näin taas seuraava sitten. Kiitos paljon. Se video on vähän yhtä peukkua. Tilaamessa kuin mentoimassa. Haitin 2.2 tappoa. 2.1 tapotti. Ja viime saati 3 tappoa, menin näin hyvin. Joo, näin taas seuraavassa videossa. Näin. Kiitos paljon, katsitte. Näin taas. Ja nyt se on moi. Ja näin taas. Moikka.